Rakkaat kansalaiset, täällä ollaan jälleen traakkipuun alla. Sitähän sanotaan, että vastakohtaisuudet täydentävät toisiaan ja sitten parisuhteessa semmoiset niin kuin eroavaisuudet jotenkin yhdistää. Pitkissä parisuhteissahan ne alkaa hiljalleen niin kuin vituttaa, mutta se kuuluu parisuhteeseen, ei mitään hätää, koska parisuhteessa on kaksi eri persoonaa. Pitää olla kaksi eri persoonaa. Niin sellaisesta minä nyt tänään aion teille vähän tarinoida. Tarinan nimi on Ne pienet eroavaisuudet. Ja otan jälleen pienet lasit silmilleni, jotta näen tämän lukea. Sain lauantaina tehtävän. Olin lähdössä ostamaan itselleni juhlakenkiä. Puoliso pyysi tuomaan mukanaan 5 pätkistä. Palasin kotiin. 4 kerrosta ylös kävellen. Talossamme ei ole hissiä. Potkaisin kengät jalasta nurkkaan ja muistin auton takapenkille jääneet pätkikset. Sanoin puolisolle, että lähden hakemaan niitä. Otin samalla mukaan täyden roskapussin. Palasin samoja rappusia 4. Potkasin kengät samaan nurkkaan ja muistin, että vein saatana vain sen roskiksen. Pätkikset olivat vieläkin siellä takapenkillä. Sanoin puolisolle, että lähden hakemaan niitä. Palatessani hän katsoi pitkään. Hiki valui kropastani. Istuin kengät jalassa sohvalla. Varulta. Pyysin olemaan sanomatta yhtään mitään. Puoliso on luonteeltaan tarkka ja järjestelmällinen. Hän muistaa ottaa kaikki aina kerralla mukaan. On aina ajoissa paikalla ja tavarat ovat niille osoitetussa paikoissa. Astioille kaapissa on oma järjestys, samoin kuin ruuille jääkaapissa. Vaatteet ovat värijärjestyksessä. Puoliso on vähän kuin sellainen entisajan TV:n tietoisku, jossa kerrotaan järjestelmällisyyden hyveestä. Minä olen luonteeltani epätarkka ja epäjärjestelmällinen. Minulla on aina puhelin ja avaimet hukassa. Minulla saattaa olla kännykkä kädessä, kun yhtäkkiä huomaan, että oho, jäätelö pakastimessa. Jäätelö käteen ja kännykkä pakastimeen. Illalla sitten pyörin kännykkää etsien kuin dementointunut mummo Ikean pyöräovissa. Bussipysäkille menen seisomaan katsomatta aikatauluja. Ajattelen, että kyllä se sieltä pian tulee. Aina ei ole tullut. Saatan seistä vartin keittiössä kuppi kädessä tietämättä yhtään, mihin helvettiin se kuuluu kädestä laskea. Vaatteeni eivät ole värijärjestyksessä, vaan epäjärjestyksessä. Se alkoi jo nuorena. Juttelin pitkään baari-illan nuoren ihanan naisen kanssa. Yön koputeltua jo aamua hän sanoi minulle, että voidaan jatkaa puhumista hänen luonaan. Kävin nopsaan valuttamassa Ilopissan vessassa ja saapuessani takaisin huomasin, että paikkaan, johon olin hänet jättänyt, oli ilmaantunut toinenkin nuori ihana nainen. Ja minä en enää kännistä ja hämäryydessä sokaistuneena muistanut, kumpi heistä oli oikea. Ja tiedättehän, jos 2 pitää arvata, niin väärinhän se menee. Niin minä sitten otin vääränäistä kädestä. Jäi puhumiset siihen, eikä se vääränäinenkaan pyynnöstäni huolimatta lähtenyt. Pelkään tämän toistuvan. Vietän epähuomiossa pari iltaa naapurin naisen kanssa. Ihan vain huolimattomuuteni. Ja huomaan vasta siinä vaiheessa, kun nainen sanoo toisena iltana lähtevänsä tekemään iltapalaa minulle, että ei voi olla oma puoliso. Nolona sitten selittelemään omalle puolisolle, että nyt sekoittui puolisot keskenään. Että oli kyllä ihan sinun näköinen. Annatko anteeksi? Sanotaan, että vastakohdat täydentävät toisiaan. Tai niin sanovat sellaiset, jotka ovat olleet yhdessä liian vähän aikaa. Kyllä minua välillä vituttaa suunnattomasti kaiken maailman järjestykset. Saatan myös uskoa ja ihan jopa korvillani kuulla, että puolisoani vituttaa hessuhopoiluni. Katsoa sitä kauheaa liikettä, mutta kiekko ei vain tahdo pysyä lavassani. On vain yksi vaihtoehto, kovin yksinkertainen. Meidän pitää sietää toisiamme. Parisuhde koostuu 2 ihmisestä. Tai on niitä sellaisia 3 suhteitakin, mutta se menee jo hifistelyn puolelle. Ei ole olemassa yhtä tapaa toimia. Pitää sietää se toinenkin tapa. Parisuhde, yhteiskunta
Ja koko maailma toimii parhaiten siten, että annamme ihmisten olla sellaisia ihmisiä kuin he ovat. Opimme toisiltamme. Ymmärrämme siten ehkä enemmän toisiamme. Sen jälkeen voi sanoa rakastavansa, vaikka se vaatekaapin värijärjestys meneekin oman ymmärryksen yli. PS. Kerran puoliso unohtui. Muistan tuon päivän kuin eilisen. Hän oli saanut lahjakortin erääseen liikkeeseen. Menimme sinne yhdessä. Maksuvaiheessa hän huomasi, että lahjakortti oli jäänyt kotiin. Ääneen harmittelin hänen unohdustaan, mutta sisälläni tuhannet pikkulinnut visersivät vahingoniloista sinfoniaa. Kaunista iltaa.